Kuvittele sähköjärjestelmää isona, pyörivänä karusellina leikkikentällä, jossa sen energiaa vastaa se, että kuinka nopeasti karuselli pyörii. Inertia tarkoittaa tässä yhteydessä sitä, että kuinka paljon vauhtia tai liike-energiaa siinä karusellissa on ja kuinka vaikea sitä on hidastaa tai nopeuttaa. Sähköverkon inertia on sitä liike-energiaa, joka on sitoutunut voimalaitoksissa ja tehtaissa oleviin sähköverkon kanssa samalla taajuudella pyöriviin koneisiin. Inertian määrä on kuitenkin vähentynyt jatkuvasti uusien tuotantomuotojen, kuten tuuli- ja aurinkovoiman vallatessa alaa, mutta onneksi ongelman ratkaisemiseksi on jo useita keinoja. Tässä videossa me tutustutaan suomalaiseen innovaatioon, joka yhdistää inertian ja sähkön varastoinnin akuissa. Tervetuloa kanavalle! Sähköverkossa sähköä täytyy tuottaa joka hetki yhtä paljon kuin sitä kulutetaan. Kun kulutus ja tuotanto on tasapainossa, on verkon taajuus tasan 50 Hz. Taajuus laskee, kun kulutus on tuotantoa suurempi ja vastaavasti kasvaa, kun tuotanto on kulutusta suurempi. Tämä taajuuden sallittu vaihteluväli on vain 49,9 ja 50,1 Hz välillä. Sähkön kulutushan on kaikkien verkkoon kytkettyjen kuormien ja laitteiden, kaikkia mitä se tarkoittaa, summa, joten se myös vaihtelee jatkuvasti. Ja lisäksi tämän kulutuksen taso muuttuu aina pidemmällä aikavälillä, vaikka tunneittain, eri vuorokauden aikoina ja tietysti eri vuoden aikojen mukaan. Sähköverkon täytyy myös kestää äkillisiä tuotantovajeita, esim. Jos vaikka voimalaitos yhtäkkiä vikaantuu ja putoaa pois käytöstä. Siksi tätä niin kutsuttua tehotasapainoa pidetään yllä paitsi etukäteen suunnittelemalla myöskin automaattisilla järjestelmillä, jotka joko lisäävät tai vähentävät kulutusta hyvin nopeasti vain sekunneissa. Inertia auttaa pienentämään ja hidastamaan niitä taajuuden vaihteluita, joita syntyy, kun tuotanto ja kulutus eivät olekaan tasapainossa. Energiamurroksen tuoma inertian heikkenemisen ongelma on tunnistettu paitsi Suomessa myös koko Euroopassa ja siihen on tosiaan olemassa ratkaisuja. Voidaan rakentaa esimerkiksi uusia verkon taajuuden tahtiin pyöriviä isoja erillisiä massoja, kuten pumpputurbiineita tai moottoreita, mutta se ei kuitenkaan useimmiten ole järkevää, koska ne ovat kalliita. Toinen vaihtoehto on hankkia erittäin nopeaa uutta häiriöreservikapasiteettia ja hyödyntää niin kutsuttua synteettistä tai simuloitua inertiaa, jota saadaan aikaan nopealla säätövoimalla tai esim. Akkuvarastojen avulla. Joidenkin arvioiden mukaan Euroopan nopean vastauksen lisämarkkinoiden koko on jo nyt yli 7 gigawattia ja tarve kasvaa nopeasti. Suomalaisen Teraloopin innovaatio liittää yhteen siis akkuvarastoinnin ja kineettisen energian. Käyttämällä sähkömoottoriteknologiaa siinä kiihdytetään hiilikuitukomposiittista roottoria eli vauhtipyörää erittäin suurelle nopeudelle. Ja kun tämä roottori saavuttaa sen tavoitenopeutensa, se on niin sanotusti täysin ladattu kineettisellä energialla. Mutta mitä tapahtuu, kun tämä energia halutaan muuttaa takaisin sähköksi? No tässä kohtaa se sähkömoottori ottaa generaattorin roolin ja kun roottori hidastuu, sen liike-energia muuttuu jälleen käyttökelpoiseksi sähköksi. Tutkitaan, miten tämä liike-energia tai kineettinen energia lasketaan. Tässä on kaava. EK edustaa varastoitua kineettistä energiaa, I on roottorin hitausmomentti ja omega on tässä roottorin kulmanopeus. Mielenkiintoista kaavassa on, että kun nopeus kasvaa, niin energian määrä kasvaa neliöön. Toisin sanoen nopeus kun kaksinkertaistuu, niin sitten energia nelinkertaistuu. Teraloopin vauhtipyörä eroaa siis perinteisistä vauhtipyörämalleista sen keskiöttömällä roottorigeometrialla, mikä mahdollistaa radiaalisen jännityksen minimoinnin. Tämä optimoi materiaalin käytön mahdollistaen erittäin korkean erityisenergian, joka jopa 100 wattituntia per kilo riippuen käytetystä hiilikuidusta. Ja tämän teknologian ydin on siinä, että miten se yhdistää perinteisen akkuvarastoinnin dynaamiseen kineettiseen varastointiin. Ja näin ollen se tarjoaa kestävämmän ja tehokkaamman ratkaisun energian varastointiin ja sen palauttamiseen käyttöön. Teraloopin innovaatio edustaa aika merkittävää harppausta energian varastoinnissa ja on myös tietysti osoitus suomalaisesta insinööritaidosta ja myöskin kestävän kehityksen edistämisestä. Teraloop, joka perustettiin Aalto-yliopiston innovaatioekosysteemissä vuonna 2014, on patentoinut modulaarisen kineettisen sähköenergian varastointijärjestelmän.
Kun tätä innovaatiota käytetään siis lisättynä akkujärjestelmiin, niin saadaan paitsi sitä kaivattua inertiaa, myöskin muita hyötyjä. Esimerkiksi Suomessa suurin osa akuilla vakauttamiseen liittyvistä lataus- ja purkutapahtumista kestää vain muutaman sekunnin. Ja ihan vain marginaalinen osa verkon poikkeamista on pidempiä kuin 3 minuuttia. No, tällaiset tiheät aktivoinnit yleensä johtaa akuissa niiden akkusolujen melko nopeaan rappeutumiseen. Mutta akkujen yhteenliitetty vauhtipyörävoima toimii ikään kuin puskurina näille lyhyille tehohuipuille, ja sen avulla voidaan vastata itse asiassa suurempaan osaan näistä ohimenevistä poikkeamista. Tunnistettu suuren vauhtipyörän ja akun tehon välillä on 25%, ja tällaisella asetuksella vauhtipyörä pystyy kaappaamaan yli 40% energian läpimenosta, jonka akku normaalisti käsittelee, ja tämä pidentää merkittävästi akun käyttöikää. Normaalisti tähän tiedossa olevaan akkujen melko nopeaan kulumiseen vastataan pääasiassa tekemällä akkuvarastoista tarkoituksella ylisuuria, usein 10% tarvetta suuremmiksi. Italiassa tehtyjen tutkimusten ja laskelmien mukaan litiumakkujen kapasiteetti putoaa ympärivuorokautisessa FCR-käytössä muutamassa vuodessa jopa 20%. Tämä Teraloopin vauhtipyörä vähentää siis tarvetta lisäenergiakapasiteetille ja pidentää akkujen elinkaarta ja näin ollen pienentää kustannuksia. Itse tällä vauhtipyörällä on hyvin pitkä käyttöikä, se ei nimittäin kuulu käytössä ja se on myöskin nopea ja tehokas. Akkujen ylikokoistamisen välttäminen vauhtipyörien avulla vähentää siis tietenkin myös tulevan akkujätteen määrää. Tämän vauhtipyörän materiaalit itsessään ovat 94% kierrätettävissä. Ja siinä missä suurin osa käyttöön otettavista akuista ja myös niiden materiaaleista tulee EU:n ulkopuolelta, usein Kiinasta, 99% Teraloopin teknologiaan tarvittavista raaka-aineista, pääasiassa hiilestä ja teräksestä, voidaan hankkia Euroopasta, ja näiden etujen varaan tämä teknologian menestys on Teraloopilla laskettu. Sopisiko tähän siis sanonta, että turha keksiä pyörää uudelleen, vai nimenomaan, että välillä on keksittävä pyörä uudelleen? Tosi mielenkiintoista nähdä, löytääkö tämä innovaatio paikkansa akkukapasiteetin kasvamisesta syntyvillä lisämarkkinoilla. Ainakin sen lupaukset on aika kiinnostavia. Kommentoi videon alle, mitä mieltä itse olet tästä Teraloopin lähestymistavasta, ja olisikohan tätä mahdollista hyödyntää jossakin muissakin sovelluksissa. Kiitos katsomisesta ja nähdään taas seuraavassa VixScience-videossa.